useasti sitten talvella aina? Juusotta, se on niinku talvella. Ah, se on se talvella. Se meni ylitte 300 euroa. Nyt ainakin jatkuvasti. Nyt tuli 100 euroa ja siihen sitten vielä sähkösiirtomaksu päälle. Joo. Se pelikään taas. Elikkä tässä pitää täytyy tietää. Ensin tämä sijainti, mikä mitataan tälle. Se otetaan aina tosta noin. Joo. Ei tosta vaan tosta. Joo. Ja tossa näkyy tuo mitta. Se on 8,5. Joo. Se syötetään sitten tänne. Noin. Mikä tässä on ne merkit? Joo. Sitten pitäisi olla tämä vanteen leveys. Ja sehän löytyy yleensä Onko niin huonossa kunnossa? Se merkki pitäisi yleensä olla joko sisä- tai ulkopuolella. Joo. Tuolla ei näy mitään. No, tästä ei sitä saa, niin sen takia on sitten apuna tämä. Joo. Niin tällä mitataan niin, että taas tuo samaan paikkaan kuin makki. Ja tästä otetaan sitten se lukema, näkyy täällä 5 tuumaa. Joo. Ja se tulee tuon keskimmäiseen. Sitten tämä pitäisi olla tämä kehä, niin kuin tuo kertoo. Ja se mitataan taas sitten. Nämä varmaan 13. Joo. Se taisi olla niin, että tuosta. Joo. Aina kun se on vanteessa lukkeen, niin se on aina se varma tieto, mutta se on 14. Sitten on tämä kansipää tai tämä. Aha. Siellä on löysä toi. Se ei tyhjää. No. Täytyy saada 5 grammaa ja tuolle tulee 10 grammaa. No. Mutta taas. Tuossahan tuonne, eli tuolla täällä on kuraa, kato näin paljon. No. Tästä tulee epävarma, jos me ruvetaan nyt tätä tasapainottaa, kun täällä on tätä kuraa. No. Täällä on lähtenyt, kato, palasia pois, niin, no. niin pitäisikö meidän vaan jättää se tekemättä, me tasapainotetaan vaan turhaan niitä. Niin kuin ei sitten tiedä sille. Niin. Ainakin hyvä, että silloin vaikutti, kun me ajettiin silloin näillä talvirenkailla tänne. Että no. Teräs pieni testi. Muuttaako tämä tilannetta miksikään? Joo. Sitten on tuolla ulkona.
ole vieläkään puhtaat. Joo. Täällä on kiviä, kato. Joo. Välissä kaikkia. Mä luulen, että ne on aika lailla kohillaan. Joo. Niin voi lattia kannata lähteä. Niin pitäisi tosiaan puunata kunnolla ja niin. Sitten on vasta varma. Tämmöiset kivepalasit kun täällä on, niin nämä vaikuttaa hirveän paljon. Ja joo. Kun nämä pistä täyttää lippuun, niin se vaikuttaa jo se 5 grammaa heti. Jos näillä vanteilla haluaa, niin nämä voisi tietysti maalatakin sitten kokonaan hiekka puhaltaa ja maalata. Joo. Aika kamalan näköisen. Niin. Missä on samanlaiset? Joo, täällä on kanssa tätä kuraa. Joo, eipä niitä kannata. Joo. Aikaa tuhlata siihen, koska se ei tilannetta muuta miksikään. Vielä.
paneelilla tästä. Nyt kun tilaan uusin. Sama juttu. Miten mä äänit sitten? Se aukee nyt ihan oikein päin. Että, mutta, jos muuten muistat, mitä se toimii. Renkaan, joo, se voi olla vähän tiukasta, että joutuu ehkä vähän potkaseen. Niiden olla vaan tommoset löysät. Tuntuu, ettei se oppi musta kirjasta. Tota... Sitten kiinni. Olis tos joku, et pitää laittaa niinku vastakkaiset? Vai miten se meni? Ne täytyy aina samalla puolella renkaat. Mutta tota, ettei pyörimissuunta ei muuta. Mut sitten... Jos huomataan, että etukumit on kulunut enemmän kuin takakumit, sit vaihdetaan niin kuin samalla puolella keskenään. Tää on sitten se hankalampi. Varsinkin nyt, kun se on noin matalan. Sitten kannattaa ottaa, niin kuin, jos vaan voimat riittää, niin näkee vähän minkä. Jos tota laittaa koneella, niin saattaa, että se menee väärälle kierteelle ja, joo. Ja sitten... Pulttipyssy kannattaa käyttää aina semmoista ohjetta, että isoimmalla teholla auki, joo. Ja toisiksi kovemmalla kiinni. Joo. Eikö siinä ollut se, että sit ne kiristetään vielä lopuksi? Momentilla jos joku laittaa, jos ei tunne miten, se ei se näppä tuntumaan. Se on oikeastaan tuolla paukuttaa ne kiinnikin sitten, suunta on jo oikein. Niin joo. Tänne. Thank you.
Kannattaa vielä kerran käydä. Suomat, niin menee vielä kiinni. Puoli kanssa vielä. Mä lasken sen nyt alas jo. Laita varpata väliin. Eli mä laitan vielä. Joo, pyörät sitä vielä, että ne menee. Tämä on irrotettavissa, mutta kun tätä ei voi ottaa pois. Okei. Okay. Tämän saa, tuossa näkyy olevan pulttia, että se saa kyllä pois. Joo. Nyt se täytyy vaan laittaa, niin kuin se kuuluukin. Sen puoli voi irrottaa. Se todennäköisesti aukeaa sillä samalla teholla, mutta... Oliko tässä joku, että tässä pitää joku? Nyt täytyy se nuppi painaa sieltä. Siinä on ne vipu, niin painat sen toiseen reunaan. Onks tää? Tai... Juu. Mä painan ton takaisin ton. Joo.
nostaa sinne kyllä. Ovi on kiinni tää toinen pari. Syvä lyhyt. Se. Mä laitoin se siihen. Ah! Eiku niin joo. Käsikuilu kasvaa tässä hommassa. Ei vielä. Tässä on niin arskiviä kaikki. Olla, mutta tarkka luki on tässä noin 1.9. Tämä onkin.
tehdä totakin. Lämpöinen renkaat, kun katot, niin 1.8 tai 9, että on niin. Vaan työnnetään sinne sitten tosta katsotaan. Tämä pienempi mittari näyttää säiliöpaineen. Silloin kun säiliöpaine on pienempi kuin rengaspaine, niin sitten täytyy käyttää tuossa. Täytyy täyttää, niin tuosta vaan lisää ja jos tuli liikaa, niin tällä pois. Okay. Nyt mennään katsomaan, miten se täytetään. Tulee tuli vähän. Vähän nyt ilmoittaa. Paljon kun saa pulttipyssyllä aukasta. Joo. Onks mennyt sitten? Joo, se on siinä. Joo. Mä voisin ajaa tänne vielä kun on valosaa, niin johonkin parempaan paikkaan. Joo. Onkohan mä täällä? Tuolta voit mennä. Vai mahtuu? Mennä tota tietä pitkin tuolta. Oh. Tuolta on yksi tolppa, niin se kun kierrätte sitten. Okay. Tuota nurmikkoa pitkin.